Oikein ihanaa tätä päivää. Mikä päivä tänään on? Tänään on torstai. Tänään on jo torstai. Sä oot tullut katsomaan Ruokamessut netissä tapahtuman ihan ihka ensimmäistä live-lähetystä. Ja tallennehan jää sinne meille talteen, eli ei huolta, jos et ollut mukana liveessä, niin sä näet tämän tallenteen. Me ollaan nyt tultu Luomupaahtimolle Jyväskylään, eli Paahtimo Papulle, eikö niin? Kyllä vaan, tervetuloa. Ja mä oon päässyt tänne Virpi Hyvärisen kanssa, eikö niin? Kyllä vaan, ja Risto-Pekka tuolla valmisteleekin meille sitten asioita. Nyt mä rupean jännittää, koska tää tuli vähän yllättäen mullekin. Mut hei, ihan ekana, mitä tarkoittaa, kun on Luomupaahtimo? Mitä se siis tarkoittaa? No, se tarkoittaa sitä, että jos puhutaan luomupaahtimosta, niin silloin ollaan 100% luomupaahtimoa. Eli kaikki tuotteet, mitä me täällä käsitellään, on kasvatettu ilman myrkytyksiä ja lannoitusaineita. Eli ihan on luomusertifioitu alusta loppuun asti. Niin justi. Aika huikeeta. No se on omanlaisensa maailma, josta olemme tosi ylpeitä. Mm. Niin, se antaa semmoset tietyt niinku hyvät lähtökohdat ja hyvät raamit sille toiminnalle. Joo, ja sitten nykypäivänä näin voi tehdä. Siis että se on ihan samanlaista bisnestä kuin millä muullakin, mutta vähän enemmän vaan katsotaan siihen, niin kuin siihen tuotteen alkuperään ja sitten myös siihen puhtauteen, kun valitettavasti me niitä kemikaaleja saadaan niin paljon kaikkialta jatkuvasti. Niin. Aivan. Hei, mitä tässä nyt tulee tämän live-aikana tapahtua? Sua jännittää ihan hirveästi, niin. No, kun mehän olemme tässä itse ihan lirissä, Kreetta, kun näitä live-lähetyksiä tehdään ja me ei olla sen alan ammattilaisia, niin me ajateltiin vähän keikauttaa tätä kuppia niin päin, että laitetaan sutkin liemeen välillä. Apua, joo. Eli nyt sinä valitset ruokamessujen ensimmäisen kahvin, oman kahvin, tämmöisen label-kahvin. Me ollaan tehty muutamia eri sekoituksia, joita sitten maistellaan. Otas nyt kelaappa vielä, eli siis me valitaan nyt Ruokamessut netissä tapahtumalle oma paahto. Kahvi. Oma kahvi. Oma kahvi. Joo, joka on vaan ja ainoastaan silloin viikonloppuna myynnissä. Ja se on tämmöinen once in the lifetime, ja sitä ei sitten sen jälkeen enää saa. Eli kahvi, joka tulee vaan tänne tapahtumaan myyntiin. Ja me nyt me yhdessä. Sinä valitset sen. Minä valitsen sen. Sinä valitset sen. Ihan hirveä vastuu, ajatelkaa. Joo, mutta sinähän olet ruoka-alan ammattilainen. Sun työkalu on makuaisti. Ei mitään ongelmaa. Elikkä oikeastaan sitten se, ketä voi vain syyttää, niin kuin on tässä. Tai kehua. Juuri näin. Eli me lähdetään nyt tuonne maistelemaan. Risto-Pekka on sinne laitellut valmiiksi meille. Jep, jep. Niin mennään tuonne pöydän ääreen. Samalla näette tässä ihan vähän tätä paahtimoa, mutta ei näytetä vielä ihan hirveästi, kun keskitytään nyt tuohon maisteluun. Koska te olette sitten Ruokamessut netissä tapahtumassa mukana. Ja sitten teillä tulee omaa ohjelmaa myös sinne messuhalliin. Eli sinne Ruokamessut netissä messuhalliin. Siellä tulee viikonloppuna tapahtuu kaikki ohjelma. Eli eiköhän lähetä maistelemaan ennen kuin mä pissaan housuun. Niin tässä mä nappaan, ei nyt pidetä vessataukoja. Ei, mä nappaan teidät kamerassa mukaan ja käännän teidät hetkeksi toisinpäin, niin pääsette matkaan. Elikkä Virpi menee siellä edellä, kattokaa näitä ihania pusseja. Tää on jotain ihan niinku... Siis nyt mä kyselen taas tyhmiä. Siis tuleeks ne kahvi niinku näin? Joo, tästä jos äkkiä kurkataan tänne yhden pussin sisälle, joo. Niin tällaista on raaka kahvi. Tämmöistä siis ihan vihreitä. Ja se tuoksuu ihan heinällä ja se on ihan kivikova. Siis hyvänen aika. Joo. Tää on sen marjan siemen, kuivatettu siemen, joka on halennut kahtia. Okei. Joo. Ja tässä esimerkiksi on dominikaanisesta tasavallasta, Jarapakon alueelta. Joo. Mr. Ramirez Pelarminio Ramirez Ejos viljelee, eli tää on ihan tilakahvi. Wow. Siis säkkeinä ne tulee sitten tänne? Ne tulee tämmöisessä 60-70 kilon säkeissä ja tässä on, meillä on
tosi paljon erilaisia luomukahvia ympäri maapallon. Et meillä taitaa ehkä olla, jos nyt pääsee retostelemaan, niin varmaan Suomen laajin luomukahvivalikoima. Ja ne kaikki on tämmöisiä, puhutaan niin kuin yhden pavun kahvista, eli suurin osa meillä on niin kuin yhden pavun kahvi, ettei tehdä sekoituksia. Ihan sen takia, että ihmiset oppisivat maistamaan sitä makua. Ahaa, no nyt päästiin taas tähän maistamiseen meidän päivän no. agendaan. Ja tuosta löytyy meidän paahtokone. Okei, eli kahvin paahtokone on tämän näköinen. Siis tuonne ylös laitetaan ilmeisesti pavut, kokkö. Joo, se menee sinne semmoisella vakuumilla. Joo, ja sitten tuolla niitä paahdetaan ja tulee sitten, tähänkö ne tulee? Tähän. Joo, ja siinä ne sitten viilentyy ja siitä ne otetaan sitten saaviin talteen. Semmoinen vähän reilu 20 kiloa laitetaan raakakahvia sinne sisälle ja se sen noin 12 minuuttia vähän reilu paahtaa sitä ja sitten sit se viilentyy ja sitten se onkin odotteleekin sitten niin pakkausta. No niin. Nyt me tehdään niin päin, että mä käännän tämän kameran toisinpäin, niin me päästään tähän maistelemaan, jos mä vaan saan osumaan sormen. Elikkä Risto-Pekka olikin täällä valmiina. Nyt kun saa vielä kameran jalatkin paikalle. Elikkä tänne päästään maistelemaan. No niin. Moi Risto-Pekka! Moi. Mitä ihmettä sä oot meille tehnyt? Tai mitä sä oot mulle? Mitä sä oot apua? Mä oon tehnyt sulle kahvia. Aivan. Elikkä tässähän ei hirveästi kuppeja. Kolme eri väristä kuppia. Onko nämä nyt jotenkin salaisesti värikoodattu? Voi hyvänen aika. Joo, siis meitä on kato kolme ihmistä, kolme eri kahvia, niin sitten tämä värikoodaus on niinku hyvä, että jokaisella on se sama kahvi saman värisessä kupissa. Mutta nyt, nyt kun ajatellaan, siis minähän en ole mikään kahvihifistelijä, niin voinko mäkin oikeasti maistellakaan? Siis niinku, niin. Joo, ei, kun se on vaan kahvi. Niin. Voi sanoa, että vaan puhutaan kahvista, mutta se, että me ollaan Suomessa totuttu ehkä siihen, että tehdään niin kuin, että ne on sekoituksia ne, mitä juuan. Joo. Sitten ei välttämättä niin kuin, kun ne aina maistuu vähän niin kuin samalle, että on niin kuin, me ollaan totuttu siihen yhteen tai kahteen kahviin, mitä me aina juuan. Joo. Niin nyt sitten, että kyllä kahvit maistuu erilaisille. Ja heti tulee niinku ihania tuoksuja. Ja siis nyt mä huomaan, siis, että ihan siis tavalliset kahvinkeittimen pannuthan teilläkin on. Aivan. Joo, no ihan täydellistä. Joo. No niin, pikkusen ohjeistan sua tähän. Joo. Nythän kahvi on kuumaa. Kahvi on kuumaa ja kuuma kahvi tuoksuu ja maistuu hyvin vähän. Okei. Okay. Et sitten kun se pikkusen viilenee, niin sit rupeaa tulemaan makua enemmän. Okei. Ehkä tuoksuaine. Joo. Sitten meidän hajuaistista, eli tästä työkalusta, mikä ruoan kanssa on aina esillä, niin jos meillä ei olisi hajuaistia, niin me ei maistettaisi mitään. Eli haju- ja makuaisti kulkee käsi kädessä sillä lailla. Juh. Joo. Eli ei välttämättä niin, että kielestä jotkut tietyt alueet toimii, vaan että se pitää olla sen enää siinä mukaan. Tuoksuu kahville. Ja sitten kun me lähdetään tätä maistelemaan, niin me voidaan tuoksutella esimerkiksi vaikka tätä kuumaa tuoksua. Vähän tästä. Joo, tää on tämmönen. Ja sitten tää toinen. Oi, tää onkin tämmönen. Ja sitten tää. Ja tässä onkin tämmönen. Tässä on itse asiassa eri tuoksu kuin tuossa ekassa, tai tossa. Joo, näissä on vähän. Joo. Siis ei ole, tai mä en haista paljon eroa, mutta tulee kuitenkin sen, että mä ymmärrän, että on jo tässäkin eroa. Joo, ja sitten myöskin, että mitä enemmän se vähän viilenee, niin sen enemmän se kahvi sitten aukeaa. Joo. Tuoksun perusteella mä tykkään tästä. Joo. Good. Ja tämä on vähän nyt erilainen tämmöinen maistelu, kun me tehdään sitten paahtimolla niinku tämmöistä työkuppinkia. Joo. Niin tässähän ei ole ensinnäkään puruja mukana. Ja sitten on ihan normisuodatinkeittimellä keitetty.
Ja sitten on tällainen ihan niinku tavallusikka. Joo. Meillä on vähän erilainen semmoinen maistelulusikka. Elikkä sitten jos haluttaisiin tehdä semmoinen vähän niinku elämyksellinen semmoinen kuppinki maistelu, niin sit tota, joo, nyt mä alan niinku, joo, päästä joo. mukaan. No niin, joo, eikä tällainen, missä on hyvin vahva tämä pesä, joo. niin sanotusti, koska sitten tällä hörpitään vähän tietty sillä lailla kuin Marttojen sisäänpääsykokeessa. Että... Joo, niin se olisi niin kuin sit, jos tehtäisiin kuppinkia. Joo, eli sitten tehtäisiin niin kuin näin ja sitten tästä niin kuin hörsitään. Ammattilainen. Joo. Joo. Sitten ahaa. Mennään seuraavaan. Pitääkö siihen niin kuin päästä ilmaa vai miksi se pitää tolleen hörsiä vai kuuluuko se tähän, niin kuin tähän, en mä voi sanoa onko, showhun. Niin, että onko alahuuli lörpsähtänyt niin paljon. Että... onko se niin kuin fysiologinen juttu vai henkinen niin, vai? Kovasti maisteltu, että on ihan, ei kyllä se on ihan... No niin. Joo, eli siis lähinnä sillä lailla, että se aukeaa se maku siellä, ihan samalla kuin viiniäkin otetaan, että se happi tuo, aukaisee sitä. Mm. Ja sitten jos se on vielä kuumaa tai jotenkin, niin se pikkusen niinku taittaa sitä. Että sitten se lisää vaan sitä makua sinne. Eli lisää makua. Eli just niin kuin tämä nenän aistireseptorit lähtee toimimaan sen ilman kanssa. Saitteko? Niin. Että jos tehdä sulle semmoinen yksi temppu. Apua, nyt, siis ihan niin kuin tässä jos temppuja tarpeeksi, niin hän niin kuin lähtee vielä hakemaan jotain temppujuttuja. Tämä on niin kuin mulle jo ihan... Et maista hei, mitään. Hei, sä jo maistoit. Et maista mitään. En, mä en maistanut, mutta toi meni et maista. Et maista mitään. Laitetaan tällainen sun nenää. Voi apua. Saat itse työntää sen ja sit sulta vedee niin kuin sä et... Siis niin kuin tähän ihan näin. Kokonaan siihen. Joo, se tukkii sun nenään ihan. Tosi kiva. Joo. No niin, nyt voit maistella. Oliko tästä tämä idea? Joo. No maistapa. Siitä otat lusikalla vai? Lusikalla vaan, joo. Ja sitten nielaset se. Sitten menet seuraavaan. Ja mun pitäisi mukaan maistaa jotain. Ei. Asempas kitkerää. Tai niinku... Ja näistä pitäisi valita vai? Huomasitko mitään eroja niissä? Eh. No otappa pois sitten. Nämä maistuu sellaiselle tuota... Nyt maistuu niin kuin olisi kahvipannussa ollut niin kuin 6 vuotta kahvi. No kokeilepa yhdestä kupista uudestaan maistaa. Eli nyt en näet sen, että miten se hajuasti on tärkeä. Niin, että se olikin kahvia. Tämä on ihanaa. Joo. No tämmönen pikkunen, että miksi niinku sitten kun... Äläpä nyt kiiri siinä. Joo. Eli miksi miksi otetaan sitä ilmaa sinne väliin ja sille, että otetaan myös sen nenän aistireseptorit käyttöön. Joo. Ja miksi otetaan, niin näytän tästä vähän niin kuin lähempänä. Joo. Mä kaajan varmaan. Joo, ja sehän on eli on niinku tämmönen... Joo. Tämmöinen, tämmönen niin kuin ohjeistus, että missä on niin kuin kahvissa aromit ja kahvissa maut. Teistii sen aromas, joo. Joo, elikkä, joo. Tastes ja aromas. Mm. Eli aromas on se tuoksu ja tastes on maku. Aivan, joo. Ja nyt sitten kun huomasit, että kun jos ei ole hajuaistia, niin ei oikein maistukaan oikein millekään. Kyllä. Niin sitten kun se hajuaisti otetaan ja se ilma menee siellä ja sitä purskutellaan, sekoitetaan se ilma, niin sitten tuleekin aika valtava kirjo. Todellakin. Mutta me maistetaan vaan vähän vähemmän. Joo. Joo, ja sitten tavallaan ne erot ehkä ei pääse korostua siinä. Just. Juuri joo. Joo. No nytten, että päästään itse asiaan, niin ensinnäkin kaikkea ei tarvitse juo loppuun. Maistellaan kaikkea 3 yhtä aikaa, koska on helpompi huomata niitä eroja. Joo. Saa maistella siinä tahissa, kun itse haluaa.
Saa maistella mustana tai maidon kanssa. Yleensä suositellaan, että sillä lailla kun yleensä kahvinsa juo, niin niin myös maistelee. Eli jos käyttää maitoa, kyllä, niin sitten sitä maistellaan sen maidon kanssa, koska se on se makumaailma, mihin on tottunut. Ja siinä osaa tehdä arviointeja. Aivan niitä eroja sitten, niin, joo. Mutta kyllä, suositellaan myös, että kannattaa se maistelu käydä läpi tässä mustassakin maailmassa. Et jos niinku pikkasen maistelisi mustana ja sitten ottaisi sen maidon niin, siihen. Niin, ja sitten rupeaisi niinku tekemään päätöksiä. Sitten rupeaisi tekemään niinku päätöksiä, hän sanoi. Mm. No niin, lusikalla kun mä nyt hörpin kaikkia vai... Ihan miten haluat. Sä jo tollain vedät minä, siellä niinku ammattilainen. Joo. Mulla oli jo niin kova kahvihima. Ai kauhea. Mutta niinku, no. Joo. Mä en nyt osaa sit näitä termejä. Sä voit ottaa niinku semmoisen suullisen sinne vaikka kahvia, sit purskuttelet sitä ja nielaset ja katot miten se nielaantuu ja minkälainen maku sinne jää. Mä otan ensin lusikalla, koska pitää varovaisesti aloitella. Siis jo tässä lusikallisessa mä niinku huomaan ne erot. Kaikki on hyviä. No on. Mä ajattelin, että tämä olisi ollut sillä, että olisi niinku yksi ollut hyvä ja kaksi. Ei, meillä on huonoja. Niin, no niin. Siinäpä on Kreetalle kuule kinkkinen tehtävä, kun se miettii, että... Jännä, niinku, tämä on tämä musta ihan niinku jotenkin erityyppinen. Mä tahtoisin maitoa. No niin, voilà. Sitten pistä omalle. Tiedät, minkä verran haluat. Maito kun laitetaan, niin minkä takia se on tärkeää, että sitten maitoa laitetaan, niin sen takia, että se maito voi, maito tekee kahdenlaista asiaa oikeastaan kahvista. Valentaa. Joo, väri muuttuu. Joo, väri muuttuu. Se on kolmas asia. Joo. Semmoinen, että se joko tekee siitä kahvista niin kuin vahvemman makusta tai miedomman makusta. Häh? Joo. Joko pehmentää tai vahvistaa. Miten se on mahdollista? Miten se voi vahvistaa sitä, kun se niinku... No se riippuu vähän, että mitä lajikkeita sinne on valittu siihen sekoitukseen, niin se joko niinku, sieltä se tulee eri tavalla se maku esille sieltä. Tämä muuttuu semmoiseksi karamellimaiseksi. Voi, tämä olisi ihana semmoisessa jossain semmoisessa jälkkäriherkku. Vähän vielä korostus jollain, tiedätkö? Joo, tätä myös tarkoitat, että kyllä osaat maistella heti. Ai, lähtee, kato sieltä niinku. Niin onko tässä oikeita ja vääriä vastauksia? Ei. Ei. Vaan tämä on just se aistinautinnot. Joo, tätä voisi tavallaan, jos oikein haluaisi boostata tätä makua, niin jotain niin kuin, oikein semmoista tummaa sokeria tai jotain semmoista niin kuin sellaista. Sitä mustaa sokeria. Niin, jotain semmoista, joo, sitä mustaa sokeria. Mikä se oli se mustan sokerin nimi? Mitä meillekin on keittiössä? Niin, se pussi. Joo. Tämä ei enää ole mun suosikki. Enää. Se maito muuttaa sitä makua. Mutta elää nyt heti kerro sille, kun se voi pahoittaa mielessä. Hänelle? Vai mulle? Niin, joo. Tää on tämmönen pehmeä. Tätä mä haluaisin ehkä aamukahvina. Okei. Okei. Saa vieruskaverin kupille mennä kun... Ai saa? Et saa sitten nää yhdet sit mustina. On tulla vielä sitä lisää. Hei, tässä välissä, jos sä oot tullut mukaan kesken kaiken linjoille, niin mut laitettiin tämmöiseen nalkkiin. Eikä laitettu. Ei laitettu. Eli me ollaan valitsemassa täällä Ruokamessut netissä tapahtuman ihka ensimmäistä kahvia. Ja tää kahvi tulee siis tuleeko se perjantaina sit kun messut alkaa? Sitkö se tulee myyntiin? Joo, siis se on niinku siellä, mutta en mä tiedä tarviiko sitä laittaa ennakkoon jo myyntiin. Niin, aivan. Miksei sitä voisi muuta laittaa? Mutta sitten kun messut loppuu, niin se on näiden messujen kahvi, eli sitä ei enää saa. Joo, ei. Joo. Se ei löydy enää verkkokaupoista eikä mistään. Että...
nyt niin kuin, mä en sano, että mikään olisi vetinen. Joo. Mutta niin kuin, näistä niin kuin nyt sitten ehkä tämä on niin kuin enemmän semmoinen, mitä en tykkää, mutta näistä kahdesta tykkään. Eikö jännä se maito, miten se vaikuttaa? On, koska sitten taas yksinäänhän tässä oli semmoinen niin kuin tietty mustana semmoinen särmä, joo, mihin mä tykästyin. Joo. Et nyt mähän en, mulla ei olisi mitään espressokoneita, mutta mä voisin kuvitella, että tämä menisi semmoisena pikkutiukkana, jos pitäisi sitten ottaa joku pikkutiukka. Joo, joo. Joo. No sitten mitä tästä niin kuin sillä lailla, jos lähdetään katsoa vähän sivutaan tätä, tätä aavistuksen verran, niin täältähän ruvetaan sitten tästä ensimmäisenä huomataan sitä hapokkuutta. Joo. Ja sitten katsotaan sitä tummuutta. Joo. Ja sitten puhutaan myöskin, tai meille ehkä käytetään sanaa niin kuin kahvin syvyyttä, että semmoista niin kuin, että välttämättä niissä vaaleimmissa kahvissa ei sitten sitä semmoista samanlaista syvyyttä ja pehmeyttä ole siinä maussa, mitä tummemmissa kahvissa. Joo. Että vaaleimmassa kahvissa niin se hapokkuus ja semmoinen napakkuus ja runko nousee niin kuin voimakkaammin esille. Joo. Sitten jos lähdetään pilkkoon niitä makuja, niin sieltä ehkä ne yleisimmät on niinku semmoinen hedelmäisyys, pähkinäisyys, suklaisuus. Pitääkö mun vastata tähän jotain? No ei. Paitsi että jos on jotain löytänyt, mutta se ei tarkoita sitä, koska nythän ollaan sillä lailla uuden äärellä, että ennen kuin sulle opetetaan se, että miltä kahvissa se pähkinäisyys maistuu, niin sä et välttämättä ehkä hiffaa sitä siitä, että mikä se niinku niin, on. Eli tavallaan tulee vaan niitä eriä, että mistä mä tykkään ja mikä mulla nousee esiin. Niin. Että se on vähän sama kuin puhutaan vaikka väreistä, mutta ei tiedetä, että mikä se toisen kielellä tarkoittaa se tietty väri. Niin, aivan. No, avaat sä mulle nyt näitä jotenkin? Joo, enemmän. Mä en muista enää. Mä tarkistan, onko tullut kysymyksiä. Elikkä nyt on joo, hyvä. Joo, tää oli tää. Näinpä se meni, joo. Nyt on hyvä hetki kysyä, jos on kysyttävää. Joo. No mikäs sulle... Ai niin, anteeksi, oliko sulla sillä mä katson, että täällä kysytään esimerkiksi teidän lempikahvia. Voitte kertoa sen myöhemmin. Ja Merja on laittanut, että on tullut, että on uusi juttu toi vahvistuminen. Joo. Ja sitten Susan sanoi, että hänellä on hyvin herkkä nenä, että onko sitten tämmöinen kevyempi kahvi parempi. Että onko sillä sit, vai pitääkö sitten vaan laimentaa vai onko niissä sitten eroja? Niin, mitä tarkoittaa kevyempi kahvi? Onko se niin kuin justiin, että sitä on annosteltu vähemmän vai onko se vaaleampaa paahtoa? Aivan, eli näillä kahdella asialla voisi niinku lähteä itse sitä sitten niinku kokeilemaan. Että joko, siis ihan kahvin annostelussakin kun voi käyttää sit. No kyllä, siis kyllä mun mielestä on sillä lailla, että jos niinku tykkää kahvista, mutta sanotaanko vaikka tälleen, että juo vaikka enimmäkseen teetä, mutta silloin tällöin haluaa juo kahvia, mutta sitten se voi olla liian voimakasta, niin kuka estää sitten annostelemasta vähän niin kuin miedommin? Totta. Mutta ei paljon. Niin. Mutta se, kyllä sieltä löytyy se, että aina meillähän on suositukset. Suositus niin kuin kahvimaailmassa on se, että 60 grammaa per litra käytetään. Joo. Ja eli litraa vettä varten, niin laitetaan niin 60 grammaa niin. Joo. Mutta sitten jos vaikka esimerkiksi mokka masterilla tehdään kahvia, niin kun se on enemmän kuin litra se pannu, niin sinne se 70 grammaa on aika hyvää, niin se on tulee täyspannullinen. Joo. Onko se, mitä se on esimerkiksi, onko siihen jotain tiettyä desimäärää tai jotain, niin kuin, että se olisi joku tietty? Vai onko se mitataksa yleensä? Grammoissa, niin. Joo. Koska sitten paahtoasteet vaikuttaa, että jos se on vaaleampaa kahvia, se painaa enemmän. Jos se on tummempaa kahvia, se on kevyempää. Kun sitä on paahdettu pitempään. Aivan, sitä on paahdettu pitempään, niin kyllä. Niin, eli silloin siihen samaan, vaikka grammat on samat, niin kuin määrällisesti sitä sitten papua menee enemmän siitä, kun se on tummempaa. No niin. No niin, paljasta nyt jotain. Joo, eli sä nyt huomasit ihan selvästi, että toi musta on niin kuin eri makuinen.
Kyllä. Joo. No, sen verran sanon, että näissä kahdessa tässä sinisessä ja valkoisessa tulee toi hedelmäisyys. Eli hedelmäisyys on semmoinen maku meillä, että kun me maistellaan sitä, se niinku aukeaa sinne suuhun. Ja se on tosi pehmeä ja sitten kun se nielasee, se häviää. Pähkinäinen maku taas on semmoinen, niinku vähän pähkinä itsekin. Eli se niinku vähän niinku tarttuu enemmän siihen kieleen. Ja sitten kun sä oot nielasut sen, niin se jää niinku sinne vähän niinku napsumaan sinne. Aivan, joo. Eli näissä niin kun sinisessä ja valkoisessa se kupissa se hedelmäisyys on selvempää ja se tulee siinä esille. Ja sitten taas tässä mustassa on ehkä sitä pähkinäisyyttä enemmän. Joo. Mä ymmärrän, mistä sä puhut. Jep. Tämän verran. Mutta riittävästi. Kyllä, riittävästi. Joo. Ja tavallaan niin kun se, nyt kun sä sanotat sen, niin se tulee niin kun... Joo. Että jos mä olisin itse kotona, niin mä vaan, että no toi on ihan kiva ja toi on, en mä osaisi niin kuin lähteä hakemaan sieltä niitä, että miksi tai mitä tavallaan siellä tapahtuu. No tää on justiin se sitä, että sit kun sulle kerrotaan, niin sä pääset sitä maistamaan, vaikka esimerkiksi mustikanmakua kahvissa, kun sä oot kerran hiffannut, että minkälainen elementtimaku se on siellä joukossa, niin sit sä tuut aina maistaa sen. Niin aivan, sit sen tunnistaa. Tai sit jos puhutaan sitruksisista mauista, niin sä sitten kun sä oot sen kerran maistanut siellä, niin sä oot, että tää on tätä makua. Sitten Tämä ottaisin aamulla edelleen. Miksi mä en tiedä, miksi mä nyt niin kuin näin ajattelen. Ei se mitään. Yleensä se aamukahvi on tosi tärkeä. Niin. Ja se on silloin, kun me aloitetaan päivä ja me tiedetään, että on enemmän tai vähemmän töitä ja kaikkea, niin me valmistaudutaan siihen päivään, niin se aamukahvi on tärkeä. Joo, ja tämä jotenkin tämä niin kuin antaa mulle sitä semmoista lempeyttä, että tästä tulee hyvä päivä. Ja tämä on niin kuin, mä voisin niin kuin tämän kupin kanssa, tämä on jotenkin semmoinen niin kuin se... Hyväilee. Siis sillä lailla, että mä voisin tämän kanssa istua vaikka hetken aikaakin siinä sohvalla ja käynnistyä rauhassa. No tämähän olisi ihan mahtavaa. Tämä on se tarkoituskin, että, niin. Että se just yksi ajatus, mikä meillä kanssa on, että sitä kahvia niin kuin arvostettaisiin. Mm. Koska siihen tälleen pienpahtimokahveihin, niin jo siinä viljelyvaiheessa niihin nähdään niin hirveästi vaivaa. Ja sen takia se myös maksaa enemmän. Jos me pikkuhiljaa ruvettaisiin kääntämään semmoista sivua niin kuin tässä kahvielämässä, että me vähän mieluummin niin kuin panostettaisiin semmoisiin parempiin kahveihin, mutta sitten nautittaisiin siitä niin kuin vähemmissä määrin, niin silloin meiltä ei se kahvi tulisi loppumaan ja sitten sen kahvin laatu paranisi ihan älyttömän paljon. Aivan. Elikkä sama tässä niin kuin laadulla ja rakkaudella sitä hyvää. Joo. Ja sitten kun sulla on just se hetki, vaikka esimerkiksi aamulla, kun istut siellä aloittamassa päivää, niin se on se sun, sä niinku kruunaat sen hetken sillä kahvilla. Niin se on aika kiva, että se olisi niinku tosi hyvää ja semmoista just ihanaa. Niinku tää hellittelee mua. Niin. Ja nyt tästä huomaa, että tää niinku hupenee myös tästä kupeesta. Et sillä lailla, kun se päätös niinku tehdään. No se, joo. No nyt jos mä nyt heittisin sulle kysymyksiä, vaikka sä oot tätä haastattelua, että sä ihanasti eteenpäin. Apua, joo. No mitenkä nyt sulla on nämä kolme kuppia, niin kerrotko lyhyesti, että miten ne vähän niinku sun mielestä eroaa toisistaan? Käytä ihan vallottavia sanoja, mitä itse haluat. Hiljaisuus laskeutui pahtimon papulle. Niin, tämä on suora lähetys, mutta ei leikata näitä. No se on mielitetty. Niin, tämä on se lempeä ja semmoinen niin kuin nautiskelu ja semmoinen niin kuin hellä. Tässä ei tule mitään semmoisia niin kuin tiukkoja juttuja tai pisteleviä juttuja tai ei jää napsumaan kielen päälle. Joo. Mutta mä en osaa nyt noita, että ei tarvi sille ihan niinku nyt, ja... Joo, kato, kun sä oot nyt tämmöisellä neitsellisellä maaperällä tässä, niin kyllä. Ihan nyt niitä, niillä mennään. Eikö ole jännä juttu, vaikka on kahvia juonut niin kuin aika monta kymmentä vuotta, niin sit olen neitsellisellä maaperällä. Aivan. No tässä mä en osaa nyt sanottaa sitä, mutta tässä tulee selkeästi se, että se ei tule edes heti, vaan se vaan niin kuin jää siihen suuhun semmoinen jännä.
No, mä tiedän mikä se on. Joo. Mutta tässä on selkeästi, se on niinku erilainen. Siis mun täytyy tunnustaa, että mä tiedän, että mitä kahvia on, mutta mä en yhtään tiedä, minkälaisia järjestyksiä Risto-Pekkani on kaatanut tänne. Ja sitten me ei olla näitä sekoituksia tehty koskaan aikaisemmin. Aivan. Eli, eli mä oon pikkusen hanssilla, että mikä olisi mikä, mutta aivan, tää on nyt sullekin niin. Vähän niinku testi. Juu, kato. Ja mä en nyt tiedä, johtuuko se siitä, että tää on nyt ollut tässä ja me ollaan höpötelty, mutta tässä oli ekana se semmonen karamellimaisuus ja sellainen. Joo. Semmonen. Ehkä tässä, jos pitäisi nyt niinku sen napakkuuden, mä pistäisin nää tähän järjestykseen. 1, 2, 3. Niin. Joo. Että joo. Kyllä mä niinku tän sit ottaisin, koska mä tykkään niinku, mä en ole ikään semmonen niinku kauhean tiukan ja semmosen niinku tumman. Mä aina valitsen aina semmoista mietoa ja lempeätä ja joo. Rakkautta ja kukkia ja. Mutta tämä on nyt aika hauska. Tämä on aika hauska siinä mielessä, kun yleensä kaikki sanoo, että joo, hän tykkää semmoista lempeimmästä ja vaaleista pahoista ja tämmöisestä. En mä sanonut vaaleita joo, pahoista. Joo, mutta sitten odotetaan, se olettamus on se, että jos haluaa niin kuin lempeen kahvin, niin se on jotain vaaleita. Että sitten ne tummat on kauhean tiukkoja ja ärsyköitä. Mm. Mutta tässä se menee nyt juurikin päinvastoin. Eli se ärsykkäin on nyt kaikista vaalein, koska niissä vaaleissa on niin voimakas se hapokkuus. Siis lempein. Aivan! Eli tumma paahto onkin lempein, koska sieltä lähtee se hapokkuus pois. Joo, ja se ei olekaan se ärsykkäin. Saahan siitä ärsykkäistä, jos tekee niinku espressoa, mutta sekin voi olla tosi lempeä, kun se on oikein hyvin tehty. Eli nyt jos tämä ei olisi live, tähän olisi syttynyt sellainen lampu. Blim, missä se meidän mäkki? Joo, no niin. Minä voin paljastaa. Tämä on itse asiassa justiinsa tämä, niin on kaikista tumminkaan. Tässä on kolmasosa jopa Pariisien paahtoa, eli kaikista tummeinta kahvia, missä jo öljy nousee pintaan mukavasti. Joo. Sitten siinä on 1/3 espressopaahtoa, eli nelospaahto. Toiseksi tumminta kahvia, mitä löytyy. Ja sitten on 30% kakkospaahtoa, eli vaaleita. Ihana, siis tommonen niinku, niin justi. Eli oikein niinku tiukkaa ja ärmykkäistä 2/3 ja sit sitä vaaleita, mihin on totuttu, niin 1/3. Kuulitteko? Elikkä, oliks tässä nyt, tää oli tämmönen oikeesti nalkki, elikkä no niin. Mut ajettiin tällä lailla niinku tunnustamaan tämmönen, ei, niin tai siis tunnistamaan, ei tunnistamaan, niin, vaan tunnista. Ilman ennakkoasenteita. Vitsi. Joo, ilman ennakkoasenteita. Sitten tämä musta kuppi. Joo. Siinä on pelkästään vaaleampaa paahtoa, eli kakkospaahtoa, mitä on se 1/3 tässä sinisessä kupissa. Okei. Okay. Ja sitten tämä kolmas vaihtoehto on, siinä on tätä kakkospaahtoa puolet, ja puolet on sitten kolmospaahtoa. Eli se on kahden kahvin sekoitus. Eli tämä on yhden pavun kahvi. 2 kahvia sekoitettuna, 2 ja 3 paahto, eli aika vaaleita molemmat. Aika vaalea. Ja sitten kaikista tummin, jossa on 3 eri paahtoasti. Niin justiin. Tuoko se, että siinä on niitä eri paahtoasteita, niin tuoko se vähän niin kuin sitten ruuassakin, kun on eri mausteita ja tämmöisiä, että mitä enemmän sieltä, niin löytyy niitä makukerroksia myös sitten? Vai vaikuttaako se siihen? Vai ollaanko me nyt ihan pihalla, mistä mä en puhun? Mä en osaa sanoa, mutta jos viinit otettaisiin tähän näin, joo. Niin heti mentäisiin siihen, että onko sillä kananmunaa, onko sillä sitruunaa, mitä niin, siellä ruuassa on ja sitten mikä viini valitaan. Aivan, joo. Mutta mä haluan tän. No niin. Anteeksi, te kaikki haluatte siis tän. Se on nyt tää. Chippis. Hei. Me ollaan siis saatu valittu ruokamessut netissä tapahtumalle siis oma kahvi. Minua saa syyttää. Ei kehua. Hitsi. Ja todellakin kehua, mutta nyt kannattaa siis, eli tämä tulee nyt siis myyntiin nyt messuille. Ja sitä, joo. Kunhan te saatte sen verkkokauppaan jossain vaiheessa laitettua, niin heti sitten sinne. Ja sitten sitä saa vaan tämän tapahtuman ajan, eli sunnuntaina. Joo, yritetään saada tällä viikolla ennakkomyyntiin. Ja sitten sitä kahviahan saa, laitetaan sinne verkkokauppaan, ja se nyt on kaikille muillekin kuin vain ruokamessuille osallistujille. Mm-hmm. Ja sinne verkkokauppaan tulee, että voit valita joko eri jauhatusasteet, että suodatinjauhatus,
toimii myös moottoripannussa, kun tämä on nyt vähän tämmöinen tummempi. Joo. Eli hyvä on myös espressona. Tulee vähän semmoista pikkusen ehkä vaaleampi espresso, mutta tosi hyvin toimii. Tai sitten kokonaisena papuina. Siellä on valikko, mitä voi niinku valita. Joo. Ja nyt tästä mulle tuli mieleen teidän yksi messuohjelma, mikä on tulossa. Eli Ruokamessut netissä tapahtumaan Pahtima Pavu, te käytti vähän läpi näitä erilaisia näitä kahvinkeittovälineitä, eikö niin? Kyllä. Joo. Eli sellaista ohjelmaa on luvassa ja sitten mitäs muuta? Kahvisiirappia ohjetta oli tulossa. Kahvisiirappi, ja... ihana siirappi ja sitten myös semmoinen vähän niin kuin usutetaan kahvinjuojia reippaasti kokeilemaan ostaa kahvi kokonaisina papuina. Ja sitten jos se sauvasakotin löytyy sieltä kaappien kätköstä, niin kuin varmaan luulisin, että jokaisen kotoa ruokamessulle osallistujille löytyisi, niin sehän on tällainen perinteinen opiskelijan kahvimylly. Eli sillä voisi kokeilla surauttaa se suodatin karkeus Elikkä... ja tehdä sit sillä sitä. Mutta sitten varmaan siitä, siitä varmaan tulee sit myös, että miksi kannattaisi tai miksi voisi kokeilla. Joo, siitä sitten niin. enemmän. Niin, siitä että... tulee enemmän. Joo. Elikkä perjantaina alkaa messut. Me otetaan vielä varmaan joku... Katsotaan viikon näitä. Päästä perjantaina. Niin, viikon päästä perjantaina alkaa messut ja messujen ohjelma julkaistaan ensi viikolla. Eli sitten sieltä vaan katsomaan, että milloin mitäkin ohjelmaa on luvassa. Juuri näin. Mutta ihan mahtavaa. Kiitos teille, että olitte mukana. Ja nyt sitten laitetaan kyllä ilmoitukset heti, kun tämä on siellä verkkokaupassa myynnissä, niin laitetaan siitä. Jopa tähän liveen laitetaan sitten linkki. Opettaja. Noniin. Miten nimeämme tämän kahvin? Onko tämä Kreetan paahto? Herranjuma! Eihän se nyt sellainen voi olla. Eikö se nyt ole joku Ruokamessut netissä? Se on niin pitkä sana hirveä, että ei mahdu. Niin. Se pitää nyt keksiä sitten sinne. Minua rupeaa ihan punastumaan niistä. Joku pihan sotkee sen sinne saareen. Mutta laitetaan se tuohon linkkinä sitten tähän. Hei! Antakaa vinkkejä, että minkä niminen kahvi voisi olla. Hyvä idea. Hei joo. Pistäkää sinne vinkkiä, että minkä nimisenä Kreetan se... Kreetan paahto on ehdotettu. Niin, sitten saadaan se myyntiin. Ja kyllä mä nyt itse asiassa mä suosittelen lähteä testaamaan ja kokeilemaan. Tää oli aika hyvänä. Joo. Joo. Ja tällä lailla niin kun, tästä niin kun hyvin huomaa sen, että no meillä ehkä on tullut sen takia, kun me on sitä ikää tullut koko ajan lisää ja lisää, niin sitten siitä kahvistakin odottaa tietynlaista semmoista niin kuin täyteläisyyttä ja syvyyttä, koska se makumaailma muuttuu aina iän ikääntymisen myötä, niin sitten sitä aina vaan haluaa enemmän ja enemmän, mutta se ei enää oikein toimi, että sitten sitä perinteistä kahvia niin kuin vaan annostellaan lisää, että saadaan sitä vahvuutta. Että se aivan. menee jotenkin ihan pilalle siinä. Niin sitten on helppo niin kuin siirtyä vähän toisenlaisiin paahtoasteisiin ja sieltä ruveta etsiä sitä mielitiettyä. No niin. Ja nyt itse asiassa mäpä heitänkin nyt teille vielä haasteen tähän loppuun. Eli kun minunlaisiani tämmöisiä, jotka ei oikeasti osaa tai ei ole maistellut kahvia. Ja sitten ne tulee vaikka sinne, vaikka nyt teidän verkkokauppaan, ja ne katsoo, että hyvänä aikaa, siellähän on vaikka mitä. Niin sitten menee sormi suuhun, että mitäs mä täältä nyt osaan tilata, niin mitäs jos teettekin semmoisen maistelusetin, missä on vaikka 3 tai 5 erilaista, ja sitten mä voin ostaa ne, maistella ja löytää ne omat suosikkini. Jep, joo. Tämä niin. on tosi hyvä idea. Ja sitten vielä siihen puoltaan myös semmoinenkin asia, että kun päästään näiden eri kahvien, eri maista tulevien luomukahvien makuun, koska ne on kaikki erilaisia. Ja sitten kun, jos tehdään tällainen vaikka 5 pussin maistelupaketti, niin ne kaikki kahvit on niin sanottua 1 pavun kahvia. Aivan, koska joo. No 1 pavun kahvia. Ja ne on vähän eri paahtoasteilla. Siellä voi olla tumma paahtoa, espresso paahtoa, parisienne paahtoa. Ja sitten, koska ne on 1 pavun kahvia, niin niistä voi jokainen tehdä omia sekoituksia. Rohkeasti kokeilemaan. Tämäkin vielä. Totta. Eli tehdään just tämmöisiä ja löytää vaikka se sunnuntaipäivän ja maanantai-aamun kahvia. Aika ihana. Mutta nyt meillä meinaa lähteä tää ihan niin kuin... kiitos Virpi ja Risto-Pekka, että saatiin tulla.
Ja ihan huikea juttu, laitetaan kahvi myyntiin sinne, heittäkää vielä niitä ehdotuksia, mikä se kahvin nimi voisi olla, niin me ruvetaan nyt lopettelemaan. Vielä tarkistan, onko tullut kysymyksiä. Ja nyt jos on Virpille ja Risto-Pekalla vielä jotain vinkkejä messuille, minne pitää mennä? Onko messuhalli? No sehän se. Messuhalli. Hyvä. Eli ruokamessujen messuhalli Facebookissa, semmoinen ryhmä kun löytyy, niin sitä seurailemaan. Hyvä. Täällä toivotetaan Virpille hyvää nimipäivää. Oh, kiitos. Ja mä katson nyt, tässä on, eikö tällaisten laadukkaiden kahvien hapokkuus ole paljon miellyttävämpää kuin kaupan halpojen bulkkikahvien? No kyllä se, on. Tämä on fakta, niinkö? Mm. Joo, ja sitten myöskin se, että se sitten näissä luomukahveissa vielä, kun ei ole käytetty torjunta-aineita, eli hyönteismyrkkyjä, eikä ole käytetty lannoitteaineita, varsinkaan typpeä, niin siinä maussa ei maistu nämä. Aivan. Ja myöskin se, että sitten pääsääntöisesti luomukahvi kerätään kypsänä, mutta sitten kun tehdään semmoista nopeata kahvia, että siinä se hinta saadaan alas, niin silloin se valitettavasti joudutaan keräämään niin kuin raakana. Aivan, niin nämä kaikki vaikuttavat. Niin sitten kun se on raakaa, niin vaikka sitä kuinka paahetaan, niin eihän se olla paahtokoneessa näin kypsyä, että se vaikuttaa siihen kitkeryyteen. Joo. Se ei ole hapokkuutta enää, vaan se on kitkeryyttä. Joo, Markus sanoo tässä vielä, että monet vaaleet pienpaahtimot on tosi lempeitä ja niissä on herkempiä makuja. On, ja sitten ne on just, ja sieltä löytyy sitä mustikkaa ja semmoista, ja ne voi olla tosi läpikuultavia, jopa oranssi mehu, siis semmoisen mehumainen se kahvin väri. Aivan. Tuolla tuli heti, kuulkaa, maistelusettiä, peukkua maistelusetille, ja siellä on itse asiassa jo pari nimiehdotustakin. Pääsitte niitä katsoa, kun pannaan live-paketti. Kiitos Virpi ja Risto-Pekka. Kiitoksia. Hei, kiitos teille, kiitos kaikille, Peetta, että olitte mukana. Kiitoksia. Tämä oli kivaa. Tätä voidaan tehdä toista. Nyt äkkiä pannut tuli ne uudestaan. Kyllä. Me laitetaan täältä lähetyspaketti ja me nähdään taas. Moi moi.